Tomas! Haatuun! Virra oma laita! Ei maalille maa! Ja Jevgeni ääret! Ja läks Rasmus Alas Tomas! Alas! Alas päälle! Tomas katsomaan! Viro! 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 Tässä keskellä! Tomas! Seuraa! Kunnolla Tomas! Jevgeni ääret! Näitte! Älä ryntää enää! Heitä teitä! Mäenkin ravi niitä, Ja läks! Alex! Noste! Pidä! Väittää! Erik, rauhallisesti! Ei mitään järkeä noissa! Olla peittämään niin Aleksi lähelle! Ole kuulee! Tomas, laita! Läks Rasmus! Kät saatut! Onko kättä saatut näet? Aleksi, jos on vaikea, niin voi tulla Perkki, taas Tomas lähtee! Nyt alas! Ja läks! Hyvä käät, Rasmus! Ei Tomas alas! Perk päälle! tänne! Ja Rasmus! Ota Tomas! Ei pitkä! Ja läks! Tomas, Yes, kiinni! Valmiina! Ja Rasmus! Rauhallisesti! Jatko! Liike! Liikettä! Vastuttavaa! Uudestaan Aleksi! Tomas vielä hakemaan pääsyy! Mikon kanssa, Viro oma laita! Perk siitä! Ei lähde! Ja sit päätyy mennään jo! Kova paikka nopeesti! Viro elämäksi! Katki heti! Perä, Perk! Hyvä, just noin! Peitä Peinalle! Äästi!
Peitä Miro! Peitä! Tomas peitä! Äiti! Hei, terävästi! Hereillä koko ajan! Miro, muista tehdä pallo kun tulee. Herttu irti vaan sieltä! Miro seuraa Vesko näyttää! ysi! Älä näisti! Hei, Tomas! Äiti! Tää lähtee sieltä pieni maalista. Tuo asetteli tuo viivalle vaan. Ale puolaista. Ei oo nyt tilaa. Tomas Tormela Tomi! Tomi! Jalat käy! Niko jää käy! Miro menee! Tomi! Kato ja Niko! Hei, Aleksi antaa! Niko! Niko sinne vaan maalille. Sinne väliin Tomas! Joo, Vaisto! Pertsun on! Noihin. Nyt tää lähtee. Äiti! Perkei. Täytyy mennä rohkeasti päin, kun on se alimainen. Miro hakemaan! Miro! Hereillä! Hakemaan, kun Leeville tulee pallo! Niko kanssa muista tulla palloa vastaan! Tomi, lähemmällä. Olisin kohdalla. Säännä väärällä ja kohe menee. Tomas väliin! Ei käydä pikkana. Jo katsotaan niiden laita. Ei keskelle ikinä hei Atteri. Mene! Paikka. Ylöspäin! Hei, omille syödä! Varo! Ei! On äiti! Niko päällä! Nouse! Edelleen! Rauhallisesti! Leveys! Valtuun! Yli! Ei! Tomas! Niko maaliin! Tomas menee ja muut tekee omaa mitä on harjoitellut! Niko vaivattaakin! Merkit Tuomas aika hyvin. Tomas valmiina! Toimintaa! Ikarta! Miro! Otet! Et päälle! Hei, heti pitää mennä eteen! Nopeammin vaan. Ota Akseli, ota! Miro, vaihto! Assu! Liike! Assu Temiä! Alas vaan! Ota. Niko vastaa! Assu nyt hereillä! Siellä on vilkasta hallinta! Mene, Leevi! Aleksi Tomas taas peli mukaan sinne! Mene! Ei näistä! Pallo väkkää. Hyvä.
Tassu! Rauha! Ota Akseli! Tassu kentälle! Tassu! Heitä Berg. Okei, ei ota! Käännätön! Hei kiinni nyt! Kysi Robin! Katko Leevi! Hei katko Leevi! Miks mä en Robin kysin sä tavatsa Bergillä? Mene vaan Tomas jatkaa väkiin! Alex Läks! Tuomari. Please, tuomari. It's on the line. 1 meter, please. Why? No, because we are playing football here, not taking a picture.